dueto. Siempre. Perjantai-iltaa ja tervetuloa juhlistamaan 46. eteläpohjalaisten speljen avajaistilaisuutta. Me ollaan nyt 5. kertaa täällä Etelä-Pohjanmaan opistolla Ilmajoella ja tämähän on erinomaisen hyväksi havaittu paikka. Pikkuisen tämä on syrjässä, että vähän väen pitää tänne lähteä, mutta kiitos teille siitä, että olette paikan löytänyt ja tämän omaksenne ottaneet. Meillä on tänä vuonna Suomen juhlavuoden kunniaksi saatu 2 tapahtumalle tämä Suomi 100 -tunnus. Ja nämä molemmat tapahtumat on huomenna. Murteita korostetaan sekä valtakunnallisessa murrelaulukilpailussa, että sitten murteella puhumisen Suomen mestaruuskilpailussa. Tämän jälkimmäisen tapahtuman järjestää Murreseurat Rannit ja Suomen Heimot -nimiset organisaatiot. Ne on tosiaan huomisen, voisi sanoa, eräitä kulttuurillisia pääkohtia. Valtakunnan tason esiintyjiä on, ja luonnollisesti sitten tästä omasta maakunnasta, monennäköisiä tuulahduksia. Ja huomenna illalla on sitten vietnamilainen ryhmä myös täällä, joka oli parisen vuotta sitten myös täällä Suomessa meitä ilahduttamassa. Minä olen Timo Saarimäki, olen tämän eteläpohjalaisen kansanmusiikkiyhdistyksen Spelitärin puheenjohtaja ja on vastuussa sitten tästä tapahtumasta. Minä toivotan teidät sydämellisesti tervetulleeksi. Soitimme oli Jorma Panulan säveltämä Spelifanfaari. Sitä on harvoin kuultu. Viime kesän speleissä soitettiin se pitkästä aikaa ensimmäistä kertaa. Anneli on meidän hallituksessaan ja hänen miehensä Teijo Aho on sitten innokkaasti Annelin kanssa esiintynyt ja näinpä meillä on pieni ohjelman muutos, eli Augusti Annelin tämmää ja kaveri on estynyt saapumasta paikalle, mutta Anneli otti sitten sieltä kotojoukoista apulaisia ja Teijon kanssa he tarjoavat meille nyt sitten musiikkia. Saatat itse kertoa, mitä on. Thank you.
nähtävissä ja kuultavissa täällä speleissä tänäkin vuonna. Ja yksi sellainen mielenkiintoinen soittokulttuuri on nousemassa. Ja meillä on sen soittotavan ja soittokulttuurin priimusmoottori täällä nyt paikalla. Tänä vuonna mestaripelimanneksi nimitetty Veikko Kuivala, eli Lusikka Veikko. Veikko on mestari tuon rytmisoittimen käsittelyssä. Ja täältä paikallista väriä meidän spelien hallituksesta Erkki Jussi Koivuluoma sitten on hänen vauhdittajansa. Tervetuloa. Mennään. Joo, ehtoto. Ei mitään kiirettä. Ei vaan äkkiä. Näin on. Siitä. Masuttaa. Jep. Thank you.
Mitä minä laulan, kun olen onneton? Mitä silloin sävelteni kannettava on? Sadetta ja myrskysäätä ylle kaupungin. Reikä huusi peli vanille pennilaitin. Naulan paista päivä, kuljet kunnon kuun. Työlki elää, mut kaupan rikastun. Naulan paista päivä, kuljet kunnon kuun. Työlki elää, mut kaupan rikastun. Mitä minä laulan, kun rakastunut on? Kantaako rakkauteni laulun kuutamaan? Samettia, silkkiä ja kultalankaa vaan. Siitä minun kullalleni paita onnellaan. Mä laulan, paista päivä, kulje kunnon kuu. Työlki elää, mut kaupan rikastuu. Mä laulan, paista päivä, kulje kunnon kuu. Työlki elää, mut kaupan rikastuu. Mitä minä laulan, kun itsekseni meen? Mietin, miksi aina mutta laulua mä teen. Kaksi kummaa lintua jo taivaan rannantaan. Lentää silloin, kun on aika laulu lopettaa. Mä laulan. Ikaalisissa tuossa kuun vaihteessa. Ehkä kuuntelin radiota ja siellä sanottiin Janina Suihkolan nimi. Nimittäin oli tuolla Kultaisen harmonikan kilpailussa ja sijoittui kolmanneksi siellä tänä vuonna. Janina on kotoisin Sievistä ja tuli tosiaan meidän mallan houkuttelevana tänne nyt sitten speleihin meitä ilahduttavaan. Janina soittaa omana versionaan nyt sitten tuota kappaleen Andrea Astierin sävellyksen Lucky Lawn. Ja tämä ilmeisesti oli sulla siellä kisakappaleena. Joo. Ole hyvä. Thank you.
jälleen mestari Pelimanni voimaan. Usko Välimäki, suoraan Jalasjärveltä. Usko sai viime vuonna. Seitsemänvuotiaana. Ja nyt ajattelin, kun kuolemakin lähestyy, että pitää nyt soittaa vielä julkisesti kerran tämmöisellä. Ja tämä remmikin on yksi remmi vaan ja tämäkin on 7-vuotiaalle tehty, että katsotaan, miten tämä onnistuu. Iltapäivällä kaivelin haitarin laatikosta ja sen verran meni hyvin, että ajattelin, että mä uskalla esiintyä teille. Tämä on tämmöinen polkkasikerro. Thank you.
tuota nyt aloittaa semmoisella kuin Pikkukaapon polku. Siitä tulisi sellainen vanha polska, eli hoijakko.